No niin, nyt voin sanoa, että hyvää viikonloppua kaikille. Just tulin kotiin Ideaparkista. Siellä pyörähdin ja sitten mä kävin Putkesportissa. Katsotaan, mitä Putkesportista lävähti. Lävähti tulemaan Putkesportista. Tuli. Mä olin säästänyt rahaa tähän tarkoitukseen. Ja mun oli pakko nyt ostaa. Mä en ollut pitkään aikaan ostanut, niin ostin tällaiset. Täysvaimennetut ulkoilukengät. Että nyt sitten mennään niin, että hippulat vinkuu ulkoileen ja tämmöistä. Niin nyt ei pitäisi sitten tulla rakkoja jalkaan, kun siellä ulkoillaan niin, että hippulat vinkuu. Tän näköiset nämä sitten on, oli, että täysvaimennetut ulkoilukengät. Maksoi 44 euroa kengät. Sellaiset tuli hommattua sieltä. Sitten mä kävin kaupassa ja Tokmannilla. Ja Tokmannilta löytyi Napapiirin sankarit 2. Sen mä nyt otin sitten. Nyt on 2. ja 1. löytyy. Kaupassa tuli ostettua tällaisia. Ruissipsejä en ole testannut aikaisemmin. Niitä testataan jossain vaiheessa. Sitten mä otin Dödön. Sitten mä otin roskapusseja ja pari pakettia, niitä pitää olla. Sitten otin tällaisia, nämä on erittäin loistavia. Nämä on hyviä, nämä on helkati hyviä nämä. 5/5, niitä otin. Ja sitten Klaas Uussonilla kävin. Ja sieltä mä otin nettipiuha. 5 metrin nettipiuha. Nyt saadaan tietokone nettiin sitten. Ai ai ai, nettiin saadaan tietokonekin. Se on hyvä, saadaan nyt se. Ja sitten mä otin itselle suoratimpussa ja niitä täytyy olla valkoisia ton Mokkamasterin kanssa. Tän päivän syöntinä mulla on tämmöstä. Kohta alan syömään tällaista, kun kipasen suihkussa nopeasti ja sitten alan syömään kanaa. Salattia ja kanaa. Kanaa syödään kohta. Nää pullet porkin, nämä chickenit menee pakkaseen. Ne menee tänne pakkaseen. Chickenit pakkaseen, noin. Mitäs muuta sieltä tuli? Sitten tuli sienisalaatti, tykkään. Oi. Se nyt meni paskaksi, toi putos vahingossa lattialle. Sienisalaatti, tuli reikä, vahingossa putos. Sitten huomiselle olisi kokkikartanon tällaista huomiselle. Ja oho, tohon vähän nyt tuli sienisalaattia, pitää putsata se, kun vähän rikkoontui tämä. Sienisalaattipurkki vähän kun se putosi multa ton. Se oli ton päällä. Mä en kerinyt seivaamaan sitä ja se meni lattialle. Ja vähän lähti sienisalaatit, niin pitää putsata tosta lattiota. Tällaiset ostokset tällä kertaa. Ei muuta kuin oikein hyvää viikon loppua kaikille. Ja nyt päästään kunnolla ulkoileen, kun on kunnon kengät. Ei tule rakkoja jalkaan. Voi vetää vaikka 10 km lenkkejä eikä tunnu missään. Ei muuta kuin oikein hyvää viikon loppua. Jos joku ihmettelee, missä olut, niin ei, olut jäi sinne kaupan hyllyyn ja viimeisenä vielä juustoa pitää olla. Sellaista, semmoiset ostokset tällä kertaa. Oluet jätettiin kaupan hyllyyn ja olut on muita varten, eikä meikäläistä varten. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kohta saadaan kanaa, maistuisi varmaan sullekin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä tähän.